Minun mobiiliopetuskokeilussani käytiin tällaista nettikyselyjärjestelmää nimeltä Socrative. Se on ilmainen ja sitä voi käyttää niin kännyköistä, tableteilta kuin tietokoneeltakin. Katsotaanpa sitten, miltä se näyttää. Eli minä olen luonut tänne itselleni profiilin, mutta opiskelijoiden ei tarvitse sellaisia luoda. Jotta pystyisin kuitenkin tekemään näitä ja säilyttämään, tallentamaan nämä kyselyt tänne, niin minulla täytyy sellainen olla. Eli kirjaudun sinne sisään opettajana ja täällä näkyy minun sitten näitä vaihtoehtojani. Täällä voin esimerkiksi luoda uusia kyselyitä, muokata vanhoja, poistaa niitä. Täällä on minun profiilini ja nyt olen luonut tänne etukäteen siis sen kyselyn, jota käytin tässä kokeilussa, jolloin valitsen Start Quiz. Täältä otetaan valmiiksi tämä minun tekemäni ja valitaan, että se on opiskelijoille perustuva. Täällä tulee näkyviin sitten huoneen numero, joka täytyy antaa opiskelijoille, eli tämä 303730. Ja nyt olen siis käynnistänyt tämän opettajan näytöstä ja katsotaan, miltä se näyttää sitten opiskelijalle. Kun opiskelija tulee tänne, niin hän voi mennä tänne Student Loginiin. Hän kirjoittaa tänne sen numeron 303730. Ja näin hän pääsee huoneeseeni. Minä olen laittanut tähän, että tänne pitää laittaa nimi. Ei ole pakko laittaa sitä, voi kysellä myös nimettömänä. Näin opiskelija aloittaa. Ja olen tehnyt tämän kyselyn niin, että kun opiskelijat vastaavat näihin kysymyksiin, niin sieltä tulee myös palaute. Palautteen voi jättää pois halutessaan. Mutta minä olen laittanut, että sinne tulee palaute, oliko se oikein. Ja sen lisäksi myös selitys sille oikealle vastaukselle. Kokeillaanpa, jos vastaa väärin, niin sinne tulee tämä, että että se on väärin, mikä olisi ollut oikea vastaus, ja sitten taas tämä selitys. Ja näin tätä voi jatkaa. Tätä kyselyä käydään tämä nyt nopeasti tässä läpi. Otetaan muutama vääräkin vastaus sinne mukaan, niin saatte nähdä, että miltä sitten se lopputulos näyttää opettajalle. Jostain syystä joskus aina näitä pitää klikata useamman kerran, myös kännykällä osallistuttaessa, joten siihen kannattaa varautua. Tässä kun opiskelija on tehnyt tämän loppuun, niin esimerkiksi jos kaikilla opiskelijoilla ei ole tablettia tai muuta, niin aika kätevää on, että täällä on tämä vaihtoehto Let another student take the quiz. Eli tällöin, jos opiskelija valitsee tämän, testi alkaa alusta ja toinen opiskelija voi kirjoittaa sinne nimensä ja jatkaa. Tai sitten jos opiskelija on tehnyt sen omalla laitteellaan ja haluaa lopettaa, niin sitten hän vaan painaa lopettaa. Ja miltä se sitten näyttää opiskelijalle, opettajalle. Täältä näemme, että nyt sinne on osallistunut yksi ihminen. Hän on tehnyt koko testin ja sitten, että kuinka paljon oikeita vastauksia hänellä on. Nyt päätämme lopettaa tämän ja voimme lähettää sähköpostilla itselle sitten siitä raportin. Ja se tulee sitten siihen sähköpostiosoitteeseen, minkä tänne on kirjannut. Ja se tulee sinne sähköpostiin. Tuossa Excel-muodossa voidaan vielä nopeasti katsoa se täältä. Eli kun avaan sähköpostini, niin sen toivottavasti tänne onkin tullut. Raportti, jossa näemme, mitkä vastaukset ovat olleet oikein ja mitkä vastaukset ovat olleet väärin. Eli tästä pystyy helposti katsomaan, miten näillä opiskelijoilla on mennyt, mitkä kysymykset ovat olleet helppoja ja mitkä vaikeita. Ja tämän perusteella voi sitten tietysti käydä läpi ne sellaiset kysymykset, jos on sellaisia, missä monilla opiskelijoilla on ollut vaikeuksia.
Eli ihan käyttökelpoinen väline tällaisiin nopeisiin kyselyihin. Siellä voi valita myös oikein väärinväittämiä näiden monivalintojen lisäksi tai lyhyitä vastauksia. Lyhyet vastaukset tietysti joutuu sitten itse korjaamaan, että niitä tämä ohjelma ei valmiiksi korjaa. Mutta suosittelen kokeilemaan, ei ehkä suurien kurssien päätenttinä, mutta tällaisena opiskelijoiden mukaan mukavana vaihteluna ja ihan kiva tällainen kertaus. Tai jos on tapana pitää vaikka pistokokeita, niin siihen varmasti sopii myös. Ja kuten sanottu, se on ilmaista. Opettajan täytyy luoda itselleen sinne tili, mutta opiskelijoilta ei vaadita mitään sen suurempaa muuta kuin, että sen huoneen numeron antaa heille, niin he pääsevät sillä sitten aina sinne vastaamaan.